Satu Hieronta, taikapuu, kirjoittanut Sanna Tuominen. Laita kädet hierottavan selälle ja kysythän luvan, saanko hieroa. Hengitä syvään. Olipa kerran pieni orava, joka keräsi metsästä marjoja, pähkinöitä ja siemeniä. Yhden pienen siemenen orava piilotti maahan. Taikapuun siemen. Siemen alkoi kasvamaan ja kasvamaan. Kasvamaan ja kasvamaan. Siihen alkoi oksia. Ja kohta puu oli kasvanut niin suureksi, että sen latvat ja oksat hipoivat pilviin. Puu oli taikapuu ja se osasi puhua. Puu sanoi pilville, olen janoinen. Antakaa minulle vettä. Ja kohta alkoi tippua pisaroita pikkuhiljaa. Sade alkoi voimistua, vettä tuli oksille. Ja vesi kasteli maan ja puu sai vettä juodakseen. Kun puu oli juonut tarpeeksi, se sanoi auringolle, paista minulle, tarvitsen valoa. Ja aurinko tuli esiin pilven takaa ja alkoi lämmittämään ihanasti puun oksia ja lehtiä. Auringon paiste kutsui linnut lentämään. Laskeutuivat yksitellen puun oksille. Isona parvena. Puu oli onnellinen kuunnellessa joka päivä niiden.